Terve taas, Samuel täällä. Mä teen nyt videota, näin iltaisin. Tää on tosi illalla. Mä oon joskus 9 aikaa. Iska ja äiti on saunassa. Mä tulin just saunasta. Otan ruukaskuttuun. Let's go. Niin, tehtäis muut. Kauan kuulumisia. Malaa. Ollaan siis Majorgalla. Ja me mä oon yksin täällä hotellihuoneessa. Ja se olisi tätä kummallisimpaa. Ja sitten se olisi ettekö te oikeesti luulla tää video tähän loppuun? Tässä palaa kynttilöitä. Ja koti on vähän tämmönen. Siis mä vaihdtelin sen Majorga-jutun. Mä oon oikeesti kotona, niin tämmöstä täällä meidän kotona. Tuossa on se meidän viidakko niin sanottua. Ja se olis moikka. Ja tilatkaa kanava tosta noin. Ja tosta on mun siskon kanava on nimi. Meillä on 2 kanavaa. Ja sitten mun parhaiten kavereiden nimet. Ja se olis moikka.